Kalastajan vinkkeistä Kalastajan kanavalta Jyri Moro. 17. päivä 8. tarinoitiin perjantailla livessä hieman sädinuistelusta ja siitä, että oikeasti miten tehokas pyyntimuoto se on ja vähän siihen liittyvästä välineistöstä ja tekniikasta. Lupailtiin siinä lähetyksessä, tehdään nyt semmoinen selkeä infovideo siitä, miten siihen uisteluun pystyy rakentamaan sitten sen rigin, Yksi kumiuistelun suurimmista ongelmista on se, että se kala ei taho tarttua. Eli käytännössä kun vapa on telineessä tai muualla planarin takana, kun se kala iskee siihen kumiin, niin tämä ei tärpissä liuuttaa uistin yhtään siellä kalan suussa. Ja toinen, kun perinteinen tapa pistää kumiin kiinni koukut heittokalastuksessa on se, että sinne painetaan yksi väkäne yleensä kumiin sisään, niin tämä yhdistettynä tuohon kumin materiaaliin tekee sen, että se tar tartuttamisprosentti kyllä jää tosi pieneksi. Mä oon nyt tässä viimeisen parin vuoden aikana, kun tätä hommaa harrastettu oikeastaan kolmen vuoden aikana, niin yrittänyt niinku miettiä sitä rigiä tosi pitkälti. Ja tää on nyt ollut se, mitä mä oon eniten tähän asti käyttänyt. Eli käytännössä tuommoinen hyvin monimutkainen härveli, missä on koukut vapaana vatsanalla, jotka auttaa sitä tartuttamista. Mut nyt tota tässä kun tälle on annettu nyt tämän syksyn aikana tälle hommalle paljon aikaa, niin nyt on vähän semmonen simppelimpi riki syntynyt. Ja nyt mä ajateltiin näyttää teille, miten te voitte sen itse tehdä kotosalla ja miten simppelisti se syntyy. Ja sädejä todellakin kannattaa käyttää uistelussa. Ne on äärimmäisen tehokkaita ja ne pyytää tosi hyvin vähän isompaa kalaa ja nimenomaan näitä isompia sädejä. Mielellään tällaisia lähes 40-senttisiä lötköjä, Meillä on, niin kuin livessä mainittiin, niin viime vuodet tässä näkyykin, minkä näköiseksi deksteri on mennyt. Eli käytetty paljon isompaa dexter Ja nyt oikeastaan uutena komettana tähän hommaan on tullut tämä Captain Ollien papakidi, joka toimii tosi hyvin siinä. Mutta mennään nyt rigihommiin. Ensimmäisiä rigejä, kun tuli tehty, niin tuli hyödynnettyä koko pitkää vajerin pätkää. Siihen tehtyy lenkit ja siihen lenkkeihin pistettyä uistirenkalakoukut. koukut. Ja sen lisäksi tuli jokaiseen laitettua nämä stingeripiikit, millä sen saa lukittua siihen kumiin kiinni sitet koukkoon vapaana. Se koko pitkä osoittautui heti ihan ensimmäisten kalojen jälkeen jo ihan tuhoon tuomituksi. Oli joka kerta niin jumalattomassa olomussa, että siitä ei tullut yhtään mitään. Se niin hylättiin siitä aika nopeasti. Sitten seuraava versio oli Vajerista tämmöinen, mikä on tehty pätkistä, missä on uistirenkaat stingeripiikit ja koukku eri puolella piikin kanssa ja peräkoukku painetaan kiinni kumiin versio. Toi nyt on kestänyt kohtuullisen hyvin, toi on toiminut, mutta ton ongelma on se todellinen monimutkaisuus. Seuraava versio siitä vielä vahvemmaksi tehty, pyrittiin vähentämään vähän niin työmäärää komponenttia, niin tehtiin sitten jäykästä hapon kestävästä langasta, mutta se ei poista sitä tosiasiaa, että se koostuu tosi monesta sälästä edelleen. Eli siellä on etupätkä, keskipätkä, peräpätkä, ne on kiinni uistirenkaalla, niihin pannaan stingeripiikit ja sitten vielä alapuolelle tulee koukut omilla lenkeillä, jolloin ne pääsee mahdollisimman vapaasti pyörimään uistirenkaiden kanssa. Ja nyt oikeastaan tästä sitten pikkuhiljaa lähtenyt homma kehittyyn siihen suhteeseen, että nyt alkaa olemaan semmoinen versio, mikä on vähän simppelimpi toteuttaa. Eli siinä on kiinteät piikit jo valmiiksi, eli on pyöritetty tuo lanka sillä tavalla, että siitä tulee piikit tuonne ylös. Ja tässä nyt on saatu jo minimoitua jonkun verran sit komponenttien määrää. Ja tämmöinen me nyt tänään rakennetaan. Tähän ei ihan mahottomia työvälineitä tarvi. Käytännössä hyvät sivuleikkurit, pihdit, millä pystyy noin taivutukset tekemään. Sen lisäksi tietysti uistirengaspihdeistä on apua noiden uistirenkaiden kanssa ja koukkujen kanssa pulatessa, mutta niitä me ei vielä tässä vaiheessa tarvita. Ja sitten komponenteiksi tietysti vahvoja uistirenkaita, muutama kappale. Sitten tarvitaan vahvoja, hyviä, omia suosikkikoukkuja, mitä haluatte sitten ikinä käyttääkään. Ja sitten vahvaa hapokasta lankaa. Mä en nyt muista, mistä tämä on tullut itselleni, 1,2 millistä vahvaa lankaa, mutta sen verran pystyy kuitenkin vielä käsittelemään ja taivuttelemaan, ettei niinku sormet ole aina ruvella ja verillä. Ja voi toki käyttää sitten hansikkaitakin. Eli aletaan tekemään nyt noita lenkkejä. Eli tehdään ensin nämä kolme pätkää tuosta valmiiksi. 1,2 millinen ruostumaton teräslanka on tässä materiaalina, ja tämä on tähän tosi toimivaa. Tätä pystyy vielä sorminkin jonkun verran pyörittelemään, eli ei ole liian jäykkää eikä muuta. Eli tehdään tuohon alkuun näillä pyöräkärkipihdillä tuommoinen lenkki. Sitten pidetään pihdellä tiukasti kiinni ja pyöräytetään pari kertaa tuon langan ympäri toi häntä, mikä tuosta jää, mikä on jätetty. Eli jättäkää siihen riittävästi sitä häntää. Tämä pyörittäminen on muuten aika tuskasta. Ja sitten loppuun vielä suoristetaan tuo silmukka, että se on langan suuntaisesti. Ja sitten katkaistaan toi häntä pois. Tästä jää semmoinen ikävä, ikävä terävä leikkauspinta, että jos haluaa, niin noin päät voi sitten vähän viilalla pyöräyttää, ettei ne sitten käy sormen päälle. Eli nyt sinne tuli, jos lähdetään tuolta niin tuot peräpäästä liikkeelle, niin se perälenkki. Sitten niin kuin näiden langanpätkien pituus riippuu tosi paljon tuosta kumin pituudesta. sitähän ei niin kuin oikeastaan voi ennalta hirveästi määritellä, mutta tehdään tuohon nyt Vähän tuommoinen pidempi kuin tuo edellinen, eli nykästään tuossa tuommoinen silmämääräisesti hyvä pätkä pois. Huomioiden, että tänne jätetään nyt sitä stingeripiikkiä varten se pätkä, Eli laitetaan tosta poikki. Ja sitten kun ruvetaan tekemään sitä toista päätä, niin jätetään sinne sitä häntää siis enemmän, sitä stingeripiikkiä varten. Tässä voi nyt sitten käyttää silmämääräisesti, tekeekö sitten 10 sentin pätkää, 9 sentin pätkää. Mä en yleensä mittanauhan kanssa näitä ole tehnyt, vaan aina niin silmämääräisesti katsonut tai sitten käyttänyt jotain työkalun mittaa hyväksi siinä, että auttaa vähän työkalun kahvan pituus. Eli tehdään vaikka tosta nyt pyöräytetään se valmiiksi. Eli otetaan taas pihdellä kiinni ja aletaan pyöräyttää ihan samalla tavalla kuin äsken. Mutta nyt meillä on täällä tämä pidempi häntä. Sitten me kiepautetaan tota taas kierroksen verran yli ja otetaan vaikka toi puolitoista siihen ja sitten sit tuodaan toi häntä tähän. Tässä on nyt tärkeää sit muistaa, että jotta tämä riki toimii helposti, niin tämä pitää viedä tämä häntä siten, että tämä on vaakatasossa. Eli pyöräytetään vielä puolikierrosta pidemmälle. Noin, eli nyt se vähän niin kuin seisoo noiden omien renkaitensa päällä vaaterissa. Jos se ei seiso, niin sitten vähän stemmaalla ja pyöritellään vielä. Sitten taas tuolta päästä toi lenkki niin kuin kohti suoraan tuohon rigiin nähden noin. Eli nyt alkaa olemaan paketti kasassa. Ja sitten taidetaan tonne jääneeseen pätkään pieni väkänen tonne päähän, että se pysyy siellä kumen sisällä. Tämä nyt on ihan makuasioita. Toi väkänen tekee sen, että tärppien aikana varmasti tulee pahoja reikiä kumiin, mutta niitä pystyy korjaamaan sitten noilla jigiliimoilla. Siinä on ensimmäinen pätkä. Ja aikaa säästäksemme, että ei ole toisen tuohon valmiiksi, eli nyt meillä on kaksi pätkää siinä. Ja sitten tehdään vielä tuo viimeinen pätkä tonne keulille, eli toi lenkki pyöräytetään taas ihan samalla tavalla ympäri. Nykästään pari kierrosta tosta. Noin. Suoristetaan se. Eli kun näitä nyt tässä tekee monta, niin tässä tulee tähän hommaan ihan nopeasti rutiini, että nämä menee vaikka samalla kuin telkkaria kattelee, niin tekee rigeä tai muuta. Tai kuuntelee vaikka ja radiota. Ja sitten tässä määritellään taas se pituus suurin piirtein. Tuosta tuli aika hyvä mitta, on vähän niin kuin tuosta pätkästä, mikä valmiiksi leikattiin. Niin tehdään se siitä, pyöräytetään ympäri. Ja taas sama juttu. Pari kierrosta. Noi. Suoristetaan toi pää. Ja leikataan sitä häntä pois. Nyt meillä alkaisi olla tuossa vähän niin kuin pakettikasassa, eli on kaksi pidempää pätkää piikkeineen ja sitten on toi keulapätkä sinne kärkeen. Ja nyt me kasataan tämä rigi tästä valmiiksi. Aloitetaan sillä, että yhdistetään nämä pätkät toisiinsa. Tässä nyt on hyvä käyttää tosissaan niitä vahvoja uistirenkaita. Tämä joutuu meinaan oikeasti aika koville tämä rigi, mä en tiedä mistä on hommattu, mun on kolmikierroksisia, vähän pienempi halkasia, mutta järjettömän vahvoja renkaat. Ja sitten pannaan tonne vielä tuo keulapätkä, keulapätkä paikalle. No, lähdepä menemään. Siinä. Eli nyt on käytännössä rigivalmiina valmiina siltä osin, eli nyt laitetaan ainoastaan vielä koukut paikalleen. Ja tässä on se hyvä puoli, että nyt kun tämä riki on nolla piikellä tuolla, täällä on lenkit, millä ne on yhdistetty. Tämä on hyvin nivelletty, kun se kala iskee, niin se ei ole heti ensimmäisen kalan jälkeen solmussa. Niin nyt saadaan ne koukut asennettua noihin uistirenkaisiin, mitkä tuossa, millä tämä region on nyt kasattu. Eli pistetään siihen vielä toiset ja koukut paikalle. Siinä on nyt sitten valmis rigi enää koukkuja vailla. Ja sitten laitetaan vielä koukut siihen paikalle. Siinä olisi valmis riginä tuistelua varten. Ja nyt laitetaan se vielä siihen kumiin kiinni, että näette, että miten se tapahtuu. Ja tässä nyt näkee, että tämä on niin kuin melkein 5 senttiä pidempi kuin tuo alkuperäinen malli tossa eli tämä toimii nyt todennäköisesti tuon papan kanssa paremmin. Eli sitten kun on se kumi kädessä, demonstroidaan nyt vaikka tuolla irtolukolla nyt se siihen perukkeeseen laitto. Muistakaa käyttää uistelussa sitten pitkiä perukkeita ja vahvoja, ja siinä kumissakin kannattaa niin suistelukumeissa olla tämä niin sanottu jikiruuvi täällä päässä niin vaakatasossa. Eli tämä helpottaa sitä asentamista yhtä lailla. Eli kumi lukkoon ja riki samaan lukkoon. Ja lukko kiinni. Eli nyt tämä rikin paikalle laitto enää. Tässä nyt on paljon helpompi tehdä sitten, kun se vapaa on kädessä se kumi siinä vavassa, mutta yritetään demonstroida nyt tässä pöydällä se idea. Eli älkää vetäkö niitä rikejä liian tiukalle, mutta ei suinkaan myöskään liian löysälle. Eli sellainen sopiva tiukkuus. Eli näkee, että se asettuu hyvin ja sen kumin keskilinjan mukaan. Piikit sitten vaan painetaan sinne kumi kiinni. Nyt tuli vähän, no ei kyllä, toi on ihan hyvä. Sitten tätä taimaista varmaan joutuu vähän vääntämään, niin kuin tässäkin tapauksessa, eli hakee sen muodon sen kumin mukaan. Eli pikkasen vääntää sitä rautalankaa siten, ettei se pingota. Eikä väännä sitä kumia sitten väärää asentoa. Ja sitten perästingeri paikalle Takakoukun on todellakin siis painanut vain sinne itse tuonne kumiin. Mutta nyt nähdään sitten ja demotaan, että miltä se näyttää. Eli nyt meillä on käytännössä semmonen uisteluriki tuolla kumin alla, että vattakoukut on vapaana. Ja kun se kala tärppää, niin tartuttaminen on huomattavasti todennäköisempää kuin silloin, kun ne on painettu sinne kumiin sisään. Mutta kattokaa se video sitä tekniikoista ja mennä niihin sen enempää lähtekää kokeilemaan tätä lajia. Tämä on oikeasti tehokasta ja hemmetin hauskaa. Palataan taas uusien vinkkien merkeissä. Moi!